Tällä videolla on minun AI-agenttikokeilu. Työkaluna on Python Language Chain ja OpenAIn API. Nyt käynnistän tämän koodaamani agentin. Agentin tehtävänä on ostaa ruokaa S-Marketista. Ensiksi joudun käsiin kuitenkin täyttämään hakutiedot, ruoahakutiedot S-Marketin hakupalveluun. Valitsin tässä Malmi S-Marketin. Ja sieltä sopivan hakuikkunan. Nyt kun hakuikkuna on valittu, niin agentti pääsee vauhtiin. Käyn vaan seuraavaksi kuittaamassa tuolla terminaalissa, että toi hakuikkunan syöttö on valmis, ja sen jälkeen agentti alkaa automaattisesti syöttää tänne ruokalistaa minun luonnollisella kielellä tehnyt pyyntöni mukaan. Pyyntö oli seuraavanlainen. Tee kauppalista terveellistä ruokaa yhdelle aikuiselle päiväksi. Kirjoita lista suomen kielellä. Voitko etsiä listan tuotteet? Ja tällä ohjeella tämä AI-agentti osaa toimia. Ja nyt näkyy tuolla ruudulla, kun ostoskori pikkuhiljaa täyttyy. Ja tuossa näkyy sitten myös ruudulla, kun kukin kauppalistan ostossaldo päivittyy 0–1. Tosiaan tuo ostoskori tuolla pikkuhiljaa täyttyy. Odotetaan hetki, että koko ostoslista saadaan käyttyä läpi. Nyt siellä on jo vähän reilulla 40 tavaraa. Nyt mä käyn tässä läpi ton ostoslistan, minkä se mun agentti on automaattisesti kerännyt. Siinäpä se. Kiitoksia.